No niin, hyvää iltaa mun katsojat. Tällä kertaa totuusetsivä on täällä metsässä ja mä ajattelin tehdä vähän tämmösen perinteisemmän totuusetsivän videon teille. Ja ensimmäisenä aiheena, mistä mä haluan puhua, on taiteilijan nimet. Ja miten taiteilija voi olla nimensä veroinen. Elikkä siinä vaiheessa, kun keksii taiteilijan nimeä, niin sitä voi ajatella silleen, että se voi olla myös semmoinen tavoite tai ideaali. Tai sitten se voi olla semmoinen, joka kuvaa juuri sitä tilaa, missä sä tällä hetkellä olet. Vaikka steroidi, androidi. Tiedätte varmaan tämän sanonnan, nimensä veroinen mies. Tää on ehdottomasti yksi mun omista tavoitteistani tässä elämässä, olla nimeni veroinen. Ja joskus se toteutuu ja joskus taas ei. Okei, eli seuraava juttu, mikä liittyy tämmöiseen artistiseen toimintaan sitten, niin on ehdottomasti tällainen asia kuin epämukavuus. Ja esimerkiksi tällä hetkellä täällä metsässä on pirusti hyttysiä. Ja tästä kesän viettämisestä mä voisin sanoa tän, että mun nuoruudessa oli paljon semmosia kesiä, milloin mä vaan olin sisällä tietokoneen ääressä pelaamassa jotain peliä. Mutta esimerkiksi tuossa pari päivää sitten, kun mä heitin ton mun räppidemon rekordaamiseen ja mä istuin koko päivän varmaan melkein 20 tuntia tietokoneen ääressä nauhoittamassa sitä paskaa, niin ei se ole niin hauskaa. Sen jälkeen ei ole niin hyvä olo. Ja mä tykkään elää offlineissa tälleen ja mä tykkään niinku luonnosti. Mä tykkään olla ulkon enemmän tai kotona tekemässä jotain, milloin mun tarvitse käyttää näitä tietokoneita.